Siinä se hoilua särkkä, mistä tultiin. Ja tosta me tultiin tosta noin. Mentiin tosta noin särkään. Se on se kapein kohta tässä. Vai onko, no, kapea. Niin se särkkä. Onko mahtaako tossa se kapein kohta? Me ollaan siinä vielä siinä järvellä siinä. Me ollaan tässä jo. Näyttäis, että on se kapein kohta tuossa. Ykkösvaelta ei ollut kartalla se. Nyt se on vasta. Ei. Niin. No se on sen takana tuo sitten. Ton takana se Kokalmus. Järvi ton takana, tämän särkän takana. Mikähän tämä nyt sitten olikaan tämä? Mehän ollaan tultu jo tavallaan se, miten me kierrettiin sitä Kokalmusjärveä. Niin tavallaan. Me ollaan tultu jo sen ohi. Niin? Ollaan olla. Tämä on tämä toinen järvi. Mikä... Joo, tässä on ihan pyhä keskustelu. Nyt rupesi tuuli käymään. Tässä on hieno paikka. Täällä on kumma, kun täällä on näitä teltan paikkoja vaikka kuinka paljon. Tämmöistä pehmeää sammalta on siinä. Tätä järveä on ja vettä ja puroa ja jokea ja joka paikka. Täällä kun on semmonen risukeitin matkassa, niin täällä voisi tehdä ruuatkin, täällä on näitä irtouksia. Mutta näitä voi käyttää, näitä irtouksia risukeittimessä. Se on semmonen... Risukeitin on, sillä pääsee todella pienellä puumäärällä pystyy kiehuttamaan vedet. Ja se ei vaadi kuin käpyjä ja jotakin tuommoista pientä. Ja voi ottaa täältä. Mikäs tuolla on? Eikö se puu vaan kaatunut kelaa? No niin, ei usko tämmöistä hiekkaa. Kun on tummat pilvet tuolla. Ne menee vähän ohitte. Mäntyjä paksuja tässä.
tarvii juoda, kun ei tähän kuumaa. Eihän eilenkään mennyt, vaikka oli hellekeli, niin 40 litra. Olisiko litra perä yhteensä mennä? Teetä kupillinen, iso kuppi. Ykkösvaelta ei ole kahvia. Meillä siinä on konkelo oikein. Sieltä on mennyt nurin puuta paljon tuolle. Täällä on tulipaikka. Perkele, kun näin näin nurin kantaa kohdasta. Pitkä hoilua kokalmus. Joo, siellä on. Missä tossa ollaan? Ollaan tuossa. Tästä mennään tätä rantaa pitkin ja auto on tuolla. Katsotaan, onko sehän puit. Tultu. 10,5 kilometriä tultu. Kyllä saa puita. On tästä vielä matkaa. On tästä vielä. Laskin sillä netistä katoin. 12 kilometriä plus tuli, että kierrettiin tuolta ylimääräistä tuosta vähän. 12 tästä. Mitähän tuosta tuli tästä? 13. Ehkä vaihaa. Hieno paikka. No niin, nyt kuka käski iskemään varpaa kynnykseen? Jatketaan matkaa tästä tulipaikalta. Thank you.
kohti parkkipaikkaa, missä on auto. Sinne ei mitään hirveitä matkoja tästä enää ole. Hieno retkipäivä ollut taas tänäkin päivänä. Vaikka vähän satanut, ripsauttanut, mutta ei se haittaa. Edelleenkin se ukkonen tuolla vasemmalla puolella jyräyttelee. Vähän tummaa pilveä, mutta mä lähdetään poispäin siitä koko ajan mennään. Taula käypäkö se vai mikä se? Tuo. Mä oon tottunut liukkaisiin. Onko se lähde? Kyllähän tää nyt vaikuttaa sen lähteen. Lähde vedeltä. Tässä on vielä. Vaikuttaa lähteeltä. Sillä painaa lentokone tuolle. Suihkari. Siellä on hiekkarantaa taas. Nää petejä ja paksu punahonka. Elukat tehnyt reikiä. Mitä oli? Se onkin punahongan näköinen tuoksu, se on punertaa. Se on varmaan ihan oikeasti punahonka. Mä en taas muista, miten se punahonka niinku tuli. Punapuita. Niin, se on pikkusen eri. No joo.
Puna. No nyt on lämpöisempi kyllä. Olisiko ollut 17 jo? Kyllä se on paljon lämpöisempi nyt kun lähdettiin silloin parkkipaikalta. Silloin oli 13,5 ja nyt on kyllä 16-17 ainakin. Ihan hyvä keli. Siinä. Siinä on joku lampi tuossa. Joo. Ota tupasvillaa. Mitä? Ei, miten villaa? Tupasvillaako se? Komean näköiset valkoiset. Joo, kyllä nyt rupeaa olemaan jo. Päivän tamppaukset tehty, paitsi illalla kuvaamaan lähimaastoa.
On tuolla niin tummat pilvet tuolla. Joo, satamaan rupesi. Vettä ripsuu. Aika vähän. Tänään on kyllä satanut. Tätä sateenvarjoa vetää taas tuosta pään päälle suojasta. Kameravehkeet kastuu. Tuolla näkyy noin parkkipaikka, missä meillä on auto tuolla järven päässä. Missä auto oli parkkipaikka siellä. Variksenmarja. Mustikkaa oli tuossa. Valmiita mustikoita oli tuossa äsken, muutama. Tässä on mennyt puuta nurin oikein kunnolla. Siinä on ryske kuulunut, kun nämä on kaatunut. Kohta sataa kyllä täällä, kun tulee tuo tumma pilvi. Keritään alta pois. Nyt se sataa taas. Joo, oikealle menee Huosivirta 4 kilometriä, jatkuu vari 1,8. Pitkä oiluossa ollaan. Poika. Joo. Mitä voi olla? Hossalaislammit, 2,1 kilometriä parkkipaikka. No, ei muuta kuin... No, mutta oliko se Hossalaislammit siellä? Kyllä se varmaan on, en minä tiedä. Ei, kun se on siellä... Niin. Siellä on kaksi parkkipaikkaa, tuolla kyllä... Niin, se on se... Luomeen. Niin... Pitkän hoiluan päähän tuossa. Hossalaislammit, se on siellä tien varressa, missä menee se hiekkatie. Sinne on 2,1. Eihän tonne ole enää. Mennään. Ei tuonne ole enää varmaan tuonne, missä meidän auto on. Niin. Reilu kilometri. Oho. Siinähän on kunnon konkelo. No joo, sinne voi tulla. Tämä mänty tota kannattelee. No tää yksi mänty kannattelee jotain niin. Isoa ja siinä on toinenkin sitten vielä kannattelee. Siihen ei kannata leiriytyä teltan kanssa. Tuossa on vähän huono paikka. Äkkiä tästä kun menee. Kyllä täällä on puu, tässä on ollut myrsky oikein. Siinä saa eliöille tulee hyviä asuinpaikkoja. Miltä maistuu mustikat? Mä en saanut vielä olla. Joo.
sehän oli puoliraakoja musta. No. Tässä on kaas puuta mennyt nurin. Että... Siinä on ihan tuoreen näköinen tuo koivukin. Ei ole kauaa, kun se on kaatunut tuosta. Rompi käynyt. Joo. Siitä pitää jostakin mennä. Pitkospuut mennyt. Sinne mennyt kaatunut puut sinne. Täältä vaan. Kengät vähän kastuu, ettei se haittaa. Joo, ne on ihan tuoreita. Tuoretta puuta menen nurin. Ja tuo puitten väliin kiinni tuo sateenvarjo. Kamerakin tippui tuohon hiekalle. Vielä kuin kaksi kättä ja tultiin tähän parkkipaikalle. Takaisin kierros on tehty ja päivän vaellukset on päätöksessään. Sadekin loppu tässä. Siinä oli iso mänty. Tässä. Kato. Siinä on paksu ikää tällä. Tällä on ikä. On sentään tänne tullut yksi auto meidän lisäksi.